No niin, terve, terve taas. Hyvää aurinkoista päivää kaikille. Ja tänään maistetaan tämmöstä Wilhelmin feta mustapippurimakkaraa. Lihapitoisuus 73%. Sitten mitäs tää sisältää? Missä suomalaisesta lihasta? Aina se on viljaporsaan liha. Fetajuusto, lampaan ja puohen maitoa. Silavaa, jodioitu suolaa, valkopippuri, valkosipuli, paprika, musta pippuri. Sellaista. Ei mitään, hei. Lähetään valmistaa makkaraa. Toivottavasti on hyvä. Taisi nyt sitten Wilhelmilta neljäs makkara, mitä testaillaan. Tää on itselle tämmönen kesäinen herkku. Tätä tulee vähän enemmänkin syöty kesäaikana tätä makkaraa. Vähän tuota viiltoja taas tuohon toiselle puolelle pelkästään. Noi. Sinne menee. Taas pistetään vähän viiltoja. Kuinkas moni on maistanut näitä feta mustapippuri makkaroita? Itselläkin nyt tosiaankin ensimmäinen kerta, ja sit pistetään lämpötilaa 200 astetta. Pistetään 11 minuuttia, se pitäisi heittää. No niin. Sieltä lähti meidän slerpat valmistumaan. No. Pian päästä taas herkuttelee. Tällä kertaa ei ole muuta kuin makkaraa, vaan vähän salin jälkeistä. Treeni, ei ihan voi sanoa treenisafkaa, mutta näin kesällä antaa mennä. Lihapitoista kumminkin. Kai näissäkin vähän roheini on. Kattellaan välillä. Ihan hyvältä näyttää. Hyvä tuoksu lähtee kyllä tuolta. Juustopursua oikee tuolta. Näyttää hyvältä. Kattokaa sitä. Oi. Makkara-annos. Pistetään kolmeen sinappia. Yksi menee ilman sinappia. Sitten maistetaan tietenkin taas tätä Tapaskon skorpionia.
senkin kanssa sit vähän maistellaan. Tottahan toki sitten ensin me lähdetään tällä ei-sinaapilla. Oikein hyvän makuinen. Nyt tuli kyllä haastaja Jack ja Pepperille. Nyt en kyllä oikein osaa sanoa, kumpi on parempi. Ihan niinku 5/5 kumpikin. Tää on todella hyvä. Joo. Tää on kyllä. Nyt täytyy kyllä sanoa, että tässä oikeasti maistuu se vuohen maitokin. Voisi sanoa, että tämä on jopa jollain tapaa vähän parempaa kiva. Jack and Pepper. Kyllä nyt taisi löytyy ykköshaastaja Jack ja Pepperille. Melkein voisi sanoa, että tämä olisi jopa parempaa. Maistakaa hei ihmeessä. Tuli muuten by the way Netflixissä Godzilla Minus One. Vaikuttanut ihan hyvältä, mä oon aloittanut sen jo. Tälleen vähän pätkissä kattonut sitä. Oikein hyvältä vaikuttaa leffa. No niin. Sitten otetaan Tapasco Scorpioni. Tapasco Scorpioni. Noin. Nyt siinä on sinappia ja tapaskoskorpionia. Tuli heti potkua. Mutta ei toi onneksi peitä tuota hyvää makkaran makua. Toi on kyllä todella hyvä mauste toi Tapasco Scorpion. Tapasco ylipäätään. Mut nyt annetaan makkaran kans 5/5. Kähkipaikka jaettu. Kyllä mä sanon, että nyt kun täytyis niin kun päättää kumpi on parempi, niin kyllä se tää on. Tää on parempi. Ai ai. Oli kyllä hyvä. Tääkin on hyvä. Kivennäisvesi. Vadelma. Hallonsmäkki. Todella hyvä. Mut ei mitään hei. Kiva jos katsoit tänne asti. Mut ei mitään hei. Hyvää päivänjatkoa ja aurinkoista päivänjatkoa. Näihin kuvia tunnelmiin se on normaali.